Mielen rauhan konfliktikahvilan podcastien pariin. Tulet näissä lähetyksissä kuulemaan asiantuntijoidemme näkemyksiä, kokemuksia ja ohjeita erilaisten konfliktien ennaltaehkäisystä ja niiden maltillisesta hallinnasta. Minun nimeni on Totti Karpela ja toivotan sinut tervetulleeksi konfliktikahvilan podcastien pariin. Tervetuloa taas kuuntelemaan Mielen rauhan konfliktikahvila podcastia. Tänään puhutaan psykologisesta vaikuttamisesta ja käsitellään myös sitä, että onko se psykologista vaikuttamista vai manipulaatiota. Aina silloin tällöin tulee koulutuksessa se, että kun puhutaan psykologisesta vaikuttamista ja toisen mielihyväkeskukseen vaikuttamiseen, niin että kysymys tulee, että onko se sitten manipulointia vai onko se sellaista normaalia hyvää käytöstä esimerkiksi. Mutta kuka haluaisi ottaa koppia ensimmäisenä? Mitä lähdetään selvittämään psykologista vaikuttamista? No ekana, nyt kun oli hiljainen hetki, niin totean, että sillä manipuloinnilla on jotenkin lähtökohtaisesti jo negatiivinen kaiku. Joo. Ihan ensimmäisenä ajatuksena. Se ehkä itselläkin se syy, minkä takia toisaalta haluan vähän keskustella se, että manipuloinnilla on negatiivinen vaikutus, mutta koko ajanhan me vaikutetaan toisemme, pyydetään toisiltamme asioita ja vaikutetaan siihen toiseen, hymyillään, että saataisiin tahtomme paremmin läpi ja että se on myös normaalia niin kuin vuorovaikutusta. No silloin jos me pyritään vaikuttamaan toiseen henkilöön, niin se, ettei se mene sen manipuloinnin puolelle, niin se on ehkä enemmän semmoista avoimempaa ja kunnioittavaa, niin kuin, ja pyydetään ehkä silleen, niin kuin, tavallaan puhtaat jauhot pussissa asioita, jotta sitten tämä toinen jotenkin näkisi sen meidän oman näkökulman. Mutta sitten jos mennään sinne manipuloinnin puolelle, niin se on sitten just niin kuin puhuttiin, se on se negatiivinen klangi siinä, mutta sitten myös silleen, että sille ehkä pyritään niin kuin jotenkin toisen ajatuksia kontrolloimaan jopa. Ja ehkä just sellaista vähän epärehellistä ja omien etujen tavoittelua ja semmoista. Niin, mutta jos mä katson täältä www.internetistä määritelmän manipuloinnista, voi tarkoittaa asiayhteydestä riippuen konkreettista käsittelyä tai esimerkiksi tarkoituksellista ohjailua ja harhaanjohtamista. Mutta nyt kun me ajatellaan tietysti, että meillä on kuulijat, suurin osa on ammattilaisia, niin jos sä ammattilaisena pyrit ohjaamaan sitä kohtaamista sellaiseen suuntaan, että sä pystyt niin kuin eettisesti korrekteilla motiiveilla sanomaan, että mä ohjaan tätä keskustelua, tätä ihmisen käytöksen osalta siihen suuntaan, että se on hänelle parempi. Niin silloin me ollaan puhumassa niin kuin tietysti positiivisessa mielessä manipuloinnista. Että me ei olla jujuttamassa, jekuttamassa sua johonkin sellaiseen, josta sitten loppuviimein on niin huono tulos. Mutta se on tietty mun mielestä tärkeää, että niin kuin jokainen työyhteisö juttelee siitä, että miten he kokee manipuloinnin ja miten he määrittelee, että mikä on manipulointia. Niin, että kuitenkin kyse on niin kuin viestinnästä ja viestinnällisistä ja vuorovaikutuksellisista työkaluista, joissa se asenne on aina se tärkeä juttu. Että ootko vilpitön, ootko sydämellä mukana, ootko läsnä, miten ratkaisukeskeisesti haluat toimia, ajatteletko sen vastapuolen parasta, omaa etua. Et silloin kun se asennepuoli on kohdallaan, niin silloin varmasti vältytään myös siltä semmoiselta negatiivisen tuntuiselta taivuttelulta tai suostuttelulta, joka toki on ihan totta silloin, kun me ollaan vaikka vastenhankaisen ihmisen kanssa tekemisissä. No, jos sulla on potilas, joka ei halua ottaa lääkkeitä tai noudattaa hoito-ohjeita, tai jos sä olet esimerkiksi poliisin kanssa tekemisissä ja sä kieltäydyt suorittamasta toimenpidettä, jonka perusteella poliisi esimerkiksi ottaa sut kiinni, sä menetät sun vapauden. Mutta jos poliisi vuorovaikutustaidoillaan pystyy vaikuttamaan siihen, että sä esimerkiksi näytät sun henkilötodistuksen tai kerrot riittävän pätevästi sen, että kuka sä olet ja ilta pääsee jatkumaan. Kyllä. Niin, Joo. Musta Totti on kertonut sitä esimerkkiä siitä, ainakin sellaisen koomisen jutun siitä hongkongilaisesta reklamaatiotoiminnasta, jossa se
se hoidettiin vähän eri tavalla? No ei nyt mene maat sekaisin Kiinassa, mutta, joo, eli yksi meidän asiakkaista on 5 tähden luksus korujen ja kellojen valmistaja. Ja mä olin siellä ensimmäistä kertaa kouluttamassa ja mä pyysin saada nähdäkseni heidän näitä ohjeita, että miten hoidetaan tämmöistä kiukuttelevaa asiakasta. Ja puhutaan siis esimerkiksi valmistajasta ja liikkeestä, jonka kellojen jälleenmyyntihinta liikkuu 500,000–1,5 miljoonan euron kokoluokasta. Me puhutaan niin kuin käsittämättömän varakkaista ihmisistä, jotka joskus voi olla sit myöskin tavattoman haastavia. Ja tämä asiakaspalvelukokemuksesta vastaava johtaja sanoi, että no heille ei ole ohjeita. Toihan on jännää, että teillä on kuitenkin niin kuin luksusbrändi, että mitä te teette. Ja sanoi, että no, että heille ei ole ohjeita, mutta jos heillä on tosi kiukkunen asiakas, niin silloin he hakee paikalle vanhimman naispuolisen kaupan edustajan. Okei, että mä ymmärrän sen vanhin, että mä ymmärrän senioriteetin ja kokemuksen ja iän kunnioittamisen, mutta minkä takia sen pitää olla nainen? Ja tämä kaveri Ward Neo sanoi, että Mr. Totti, että Kiinassa, niin jos sä oot vihainen, niin sä voit tiuskia kyllä vaimollesi. Ja jos sä oot tosi vihainen, niin sä voit myöskin sanoa äidillekin joskus pahasti. Mutta Kiinassa kukaan ei ole niin vihainen, että ne sanoo isoäidille mitään pahasti. Niin ne hakee sieltä rouva Liin aina takahuoneesta, joka rollaattorilla työnnetään siihen tilanteeseen, niin kukaan ei kehtaa kiukutella rouva Liille. Mulla itselle loistava tarina. Mä oon aina itse sitä muistuttanut, että silloin jos se vuorovaikutustyökalupakki on koluttu loppuun, niin siirrytään toimintamalleihin. Että toihan on tämmöinen klassinen esimerkki organisaation tuesta, että meiltä löytyy tämmöinen luottopakki. Ai. Joo, ehkä mulle niinku tavallaan siinä sitä niinku vaikuttamisen psykologiaa, se ajatus vaan siitä, että tulla sellaiseksi tyypiksi, kenelle ei haluta kiukutella. Että niinku, kun me puhutaan sitä vaikuttamisen psykologiasta, niin joskus niinku tavallaan, että siihen liittyy se, että mä vähän joustan, mä annan sulle tilaa ja niin validointi, voidaan puhua siitä vähän niinku myöhemmin, että miten mä niinku tavallaan vaikutan siihen sun mielihyväkeskukseen ja osoitan sulle, että mä välitän, mä kuuntelen, että teen itsestäni sellaisen, että ei mulle haluta kiukutella. Niin sehän on niinku tavallaan, mä ajattelisin, että sellainen iso osa sitä vaikuttamisen psykologiaa. Mutta et sen verran mä vaan sen toisen puolen, että monesti käy niissä tilanteissa niin, että kun alkaa se konfliktitilanne, niin mua jurppii niin paljon, että en mä edes halua olla sulle ystävällinen ja silloin mä hyökkään. Ja silloin niin kuin tavallaan mä vaikutan kyllä ja se on vaikuttamisen psykologia, mutta mä niin kuin lisään sitä konfliktia. Niin kyllähän tuosta tulee semmoinen itseään toteuttava ennuste, mutta toi toimii molemmille puolille. Eli asiakas, asukas, oppilas, potilas, joka odottaa saavansa huonoa palvelua, projisoi sen oman tunteensa siihen tilanteeseen. Ja nyt jos mulla on väsyttävä päivä tai ei ole jäänyt, tai on lounas jäänyt välistä tai muuten on niin kuin kiukkunen mieli, niin se, mä asiakaspalvelijana tavallaan niin kuin lähden ihan samalla tavalla siihen, että en halua olla sulle mukava. Ja siitä tulee silloin itseään toteuttava ennuste, koska mä en ollut sulle mukava, niin sä olit just niin hankala asiakas kuin mitä mä kuvittelinkin. No, minkälaisia työkaluja niin kuin tavallaan sitten on vaikuttaa siihen toiseen? Meilläkin tarjotaan koulutuksessa aina mitä sellaisen vaikuttamisen psykologian työkaluja, ainakin kun puhejudosta puhutaan. Mutta millaisilla keinoilla sä voit vaikuttaa siihen toiseen? No, mulla tulee ekana mieleen, mä oon vuonna 1998 ollut semmoisen Matti Ylikoski-nimisen lääkärin luennolla, joka muistutti, että ihmiset on semmosia, millainen maine niille annetaan. Ja hän puhui tästä varmaan jostakin social identity labeling-tyyppisestä jutusta. Että se, mitenkä me sanotetaan toista ihmistä siinä tilanteessa, että lähdetäänkö me sieltä positiivisten ominaisuuksien kautta liikenteeseen, sanotaanko me toista yhteistyökykyiseksi vai hankalaksi, niin silloin niin kuin yllättävänkin iso vaikutus. Ja se on se, mistä mä tykkään. Se on aika helppo tapa sanoa tai helppo tapa lähteä viemään tilannetta eteenpäin, että hyvä kun tulit, saadaan tämä homma heti ratkaistua ja kiitti muuten palautteesta ja tämähän on meillekin tärkeä juttu ja sun kanssa on helppo, kun sä puhut noin suoraan. Mä niin kuin käännän niitä asioita näin päin. Se vaan ei ole
se on harvoin niin kuin oikeasti kivaa, koska siinähän monta kertaa tekisi mieli sit sanoa jotain muitakin juttuja. Mutta tämä mulla tuli ekana mieleen. Ja mä vien sen vielä niin kuin tämän sosiaalisen identiteettileiman niin kuin vielä askelta pidemmälle. Eli jos puhutaan todella yksinkertaisesta, niin kyllä mä voin niin kuin kokemusasiantuntijana sanoa, että 20 vuotta niin egon kautta. Kyllä se on monta kertaa. Toisaalta ihminen reagoi puolustuksellisesti silloin, kun se ego ja mun minäkuva on uhattuna. Mutta sitten taas vaikuttamisen, niin jos mä saan sen tilanteen sujumaan sillä, että sä sanoit, että hei, että sä oot selvästi pohtinut tätä asiaa tosi paljon. Tai konkreettisempana, sä oot sen verran isokokoinen kaveri, että olisi tosi ikävää, jos sä niin kuin suuttuisit. Että hienoa, että me nyt puhutaan vielä tästä asiasta. Että mennään vähän niin kuin, että näkyy, että sä oot treenannut. Ja niin poispäin. Tai entisessä ammatissa, niin kaverit, joilla oli sitä niin kuin linnataustaa ja muuta, niin monta kertaa se oli kuitenkin tärkeää, että sä tiedostit sen. Sanoit, että mä katoinkin, että sä oot vähän alan miehiä. Ja joku voi kokea sen loukkauksena, mutta tosi moni kaveri, kun se oli ainoa, mikä sulla oli enää. Että sulla ei ollut sitä yliopistotutkintoa tai varallisuutta tai mitä tahansa muuta, mutta se linnakokemus oli kuitenkin se, että mun maailmassa se on kova juttu. Niin, kyllä. Mutta tästähän oli hyvä esimerkki, oliko se Ilta-Sanomat vai Iltalehti joitakin kuukausia sitten, siitä kissaa ulkoiluttavasta miehestä Katajanokalla. Joo. Muistatteko? Muistan. No se keissi oli sillä lailla, että siellä oli mies, joka ulkoilutti kissaa niin nähtävästi niin kuin tällaisessa remissä hän sanoi, että miehille ei toimi se, että kun miehet tulee koiriensa kanssa, niin jos miehille sanoo niin, että hei, että voitko pitää sun koira vähän kauempana, että mun kissa rääpii siltä silmät, niin miehelle se oli heti sellainen haaste, että ai jaa, kyllä meidän Fifi kyllä tollasen kissan voittaa, mutta jos miehelle sanoit, että hei, että voitko pitää koiraa vähän kauempana, että mun kissa pelkää sitä, niin miehet niin kuin vähän röyhisti rintaa ja taluttivat koiran kauempaa. Et sellainen jännä juttu arkielämän psykologisesta vaikuttamisesta. Ja harmi juttu, että pieniä ripauksia totuutta huomaan siinä omalta kohdaltakin. Että. Niin, mutta tuossa tulee just tavallaan se, että lähdetäänkö sen vastakkainasettelun kautta tai uhan kokemuksen kautta vai lähdetäänkö katsoa niiden positiivisten asioiden kautta. Toi on musta niin kuin loistava arkinen esimerkki siitä, että jos mä haluan, että niiden eläinten välille ei siinä tule mitään vaaratilannetta, niin kumpi tehoo paremmin. Mutta tämä on myös semmoinen niinku pilkunviilaaminen tai vuorovaikutuksen hiominen. Eli mehän opetetaan meidän koulutuksessa Teach Back-mallia, missä esimerkiksi terveydenhuollossa, me tänä aamuna just yhteen toiseen koulutukseen, niin tein kalvoa, mutta Teach Back-mallissa varmistutaan siitä, että minun viestini on ymmärretty oikein. Se on hieno ero, tai kovin hienoinen ero, mutta jos mä sanon toiselle ihmiselle, että hei, voitko toistaa sen, mitä mä sulle juuri äsken kerroin? Mä haluan varmistua, että sä ymmärsit asian. Jolloin tavallaan helposti voidaan tulkita sillä tavalla, että ootkohan sä ihan niin kuin kykeneväinen käsittelemään. Mutta jos mä sanon sen saman viestin, mutta mä sanonkin sen tavallaan, että hei, voit sä toistaa sen jutun, minkä mä sulle äsken kerron. Että mä haluan vaan varmistua, että mä osaisin selittää sen oikein. Jolloin mä otan vastuun epäonnistumisesta. Kun äskeisessä ensimmäisessä esimerkissä asiakas tai potilas ottaa vastuun epäonnistumisesta. Joo, ja se on vähän myös sellaista sormea osoittavaa, että tässä testataan sun älykkyyttä, sun osaamista, sun kykyä kuunnella ja ymmärtää. Ja tästä tulee myös se asennepuoli ja se hinnanmaksupuoli, että pitää olla oikeasti valmis sanomaan se asia. Niin kun toi kuulostaa siltä, että mä vähän niin kuin otan omaan piikkiin, vaikkei siitä olisikaan kyse. Ja se voi olla aika vaikea joskus vaan niin kuin sanottaa sillä tavalla. Kyllä. Mutta kyllähän se on myös sellaista henkistä kypsyyttä ja niin kuin sellaista vahvuutta ja voimaa, että mä pystyn, että viedäkseni tätä tilannetta eteenpäin. Mun ei tarvi osoittaa, että mä oon fiksumpi, mun ei tarvi voittaa, vaan mä voin antaa sullekin tässä pisteitä ja niin kuin ottaa jotain omaan piikkiin. Sitähän se on. Mutta niin kuin mulle tulee, että kun mä mietin psykologista vaikuttamista, niin mulle tulee se niin kuin tavalla, että siinä on kyse myös niin kuin sellaisiin meidän perustarpeisiin vastaamista.
turvallisuuden tunnetta ja yhteenkuuluvuuden tunnetta ja niin kuin noissa äskeisissä esimerkkeissä myös sellaista niin kuin arvostusta. Niin kuin siinä roistolle se, että hei, sä oot ammattilainen, niin sellaista arvostusta. Tai sitten niitä koiraa kuljettaville miehille, että hei, että sun sesses on sen verran kova, ja siitä mä ajattelen niin esimerkiksi siinä validoinnissa, että kun me puhutaan sit validoinnista, niin tavallaan, että ihan validoinnissa on tarkoitus, että mä oon samaa mieltä sun kanssa. Mun tarvii vaan hyväksyä se, että mä ymmärrän, että sä koet ja toi kokemus on sulle totta. Ja niin kuin siitä luovuttaminen, että se ei ole taistelu siitä, että mikä on oikein ja mikä väärin. Et niin helposti ne konfliktitilanteetkin menee siihen, että ruvetaan keskustelemaan siitä totuudesta. Kyllä. Mutta että mun kokemus siitä tilanteesta voi olla tosi erilainen kuin sun kokemus siitä tilanteesta. Ja ne molemmat kokemukset on meille molemmille totta. Ja validointihan on sitä, että mä hyväksyn, että sä sait kokea tuon eri tavalla kuin minä. Sä menetit Mika loistoon keskustelun aamulla. Me saatiin aamiaisen yhteydessä toinen toisemme raivon valtaan, kun käytiin erilaisia palvelukokemuksia läpi. Ja ihan sama juttu just siinä, että osaako se ammattilainen, niin kuin, pystyykö tulemaan vastaan ja sanomaan, että okei, että tämä on sun kokemus, että se on validi kokemus, me ei ehkä olla samaa mieltä, ja tätä ei tietenkään kannata sanoa aina näillä sanoilla, mutta kuitenkin se, että koen tulleeni kuulluksi. Mutta tämähän on yksi semmoinen juttu, mikä tulee meillä koulutuksissakin tosi usein vastaan, että asiakas oli niin kiukkunen, että ei antanut mun puhua. Asiakas oli niin kiukkunen, että keskeytti koko ajan. Ja se perussääntö, mitä ainakin mä junnaan noissa, kiihtynyt ihminen alkaa kuunnella vasta sitten, kun kokee itse tulleensa kuulluksi. Ja siitä alkaa vaikuttaminen. Ethän se pysty vaikuttamaan toiseen ihmiseen, jos se toinen ihminen haluaa kuunnella sua. Joo, se on vaikeaa. Käytän itse ihan siis täsmälleen samaa esimerkkiä eilen viimeksi. Ihan otan itse puheeksi, että kun te kuvaatte monta kertaa, että kun se on niin hankala se asiakas tai se kollega, kun se vaan puhuu ja se vaan keskeyttää ja se ei kuuntele yhtään. Ja mä oon koittanut niin rauhallisesti kertoa sille kaikki faktat. Tai mä yritin vaan selittää, kuinka tämä prosessi meillä menee. Näistä saadaan sitten herkullisia keskusteluja. Ja välillä tulee niitä semmoisia vähän myrtyneenkin näköisiä ilmeitä sitten, kun tuntuu, että sohasee arkaa paikkaa. Mutta jos haluaa saada jonkun asian muuttumaan, niin pitää myös pystyä puhumaan fiksusti suoraan. Mutta se on jännä, kun me tiedetään kuitenkin, että kuinka huonosti ne faktat toimii toisen niin kuin ajattelumuuttajana. Että kun meillä on joku keskustelu, varsinkin jos se on meille merkityksellinen, ja mä sanon, että sä oot väärässä, että ei se noin mene, ja niin sit mä heitän faktoja, niin mitä enemmän mä naulaa faktoja, sitä enemmän se ihminen takertuu niihin omiin ajatuksiinsa, omiin tunteisiinsa, ja sitä vaikeampi hänen on ajatella siinä tilanteessa. Ja se on niin kuin jännä juttu, että konfliktitilanteessa niin me niin herkästi heitetään niitä faktoja sinne ja niillä yritetään saada muutettua sen toisen ajattelun. Tästä me puhuttiin meidän aikaisemmassa podcastissa, että se tapahtuu niin huomaamatta silloin, kun me mennään sinne mukavuusalueelle ja ollaan siellä omassa parhaassa puoliskossa, siellä asiaosaamisessa. Ja silloin sieltä luonnollisesti tulee myös niitä asioita, eli faktoja. Niin, se on se, mitä osaa tietää. Niin. Ja tietysti myös, että kun me stressaannutaan, niin meidän näkökenttä kapenee, ei niin kuin, vaan niin kuin fyysinen näkökenttä, vaan se, että meidän ajattelu kapenee ja kyky nähdä niin kuin asiaa laajasti ja etäältä ja kokonaisuuksia heikkenee. Ja me tarraudutaan niihin yksityiskohtiin. Ja ne faktat on minulle, ja vielä sitten me ei ymmärretä se, että ne on minun faktojani. Ne on niin kuin mun näkövinkkeli siitä asiasta, ja mä tarraudun niihin, ja mä ajattelin, että kun mä näistä pidän, niin mä ainakin olen oikeassa, kun mä pidän tästä faktasta kiinni. Mitä te olette mieltä siitä, että sit kun siinä vastassa on vielä tämmöinen henkilö, jolla on siis niin polarisoitunut se oma tunnetila tai mieli, että se niin kuin yksinkertaistaa suorastaan ärsyttävällä tavalla monimutkaisia asioita ja näkee asiat vaan ja ainoastaan omasta näkökulmasta. Niin miten tämmöisessä tilanteessa sitten lähdetään tämmöisillä vaikuttamisen psykologian
työkalulla vaikka purkaa sitä polarisaatioa? Pystytäänkö sanoa, että nyt on käytössä vaikka nämä 3 menetelmää tai työkalua? Onko semmoisia? Mä ehkä ottaisin sen verran vielä takaisinpäin siinä, että se ongelma itsessä on siinä, että mä yritän ratkaista sen tilanteen. Ja silloin kun mä yritän ratkaista sitä tilannetta, niin silloinhan mä heitän niitä faktoja sinne. Mutta kun mä huomaan, että okei, nyt meillä jotenkin kärjesty, ja mun ensimmäisenä, niin kuin Totti puhui siitä, että mun tarvii tietää, että missä tässä on sulle kyse. Että miten sä koet tämän tilanteen ja miten sä... Ja niin kuin, että haastavassa konfliktitilanteessa tarkoitus ei ole ratkaista tilannetta, tarkoitus on ymmärtää, miksi toinen on niin vihainen, jolloin sen tunteet ja hänen näkövinkkelinsä tulee ymmärretyksi. Mun oma haaste on ollut pitkälle se, että mä oon kuitenkin aika mustavalkoinen kaveri ja mä luulen, että maailma on sellainen kuin mitä mä ajattelen se oleva. Ja sitten niin tuolla kun oot muiden ihmisten parissa, niin huomaat, että ihmiset ajattelee tästä tosi eri tavalla. Ja sen hyväksyminen, että ihan sama juttu, että miten se on, niin sulla voi olla tosi erilainen näkövinkkeli siihen ja sä voit kokea ja nähdä sen. Otetaan tämmöinen arkinen tilanne. Me ollaan aina puhuttu siitä, että se on myös niin kuin tilanteesta kiinni, että ootko vappuaattona kivijalka kaljakaupan kassalla, näin rumasti sanottuna, vai ootko jossain semmoisessa tehtävässä, missä perjantai-iltapäivällä on 45 minuuttia kalenterissa tyhjää ja voit lähteä jonkun kanssa niin sanotusti vääntämään. Et silloin kun sun pitää nopeasti saada sen toisen ihmisen tunnetila jollain tavalla oikeenemaan tai se polarisoituminen ikään kuin edes vähän purettua, niin konkreettisia, musta olisikin voi vetää vähän yhteen, että mitkä on sellaisia konkreettisia työkaluja. Niitä on kyllä tullut tässä jo puheenvuoroissa esiin, mutta... Okei, jos mä aloitan tämän äärimmäisestä, koska nyt me ollaan semmoisessa niin kuin veteen piirretyn viivan vaiheessa siltä osin, että totta kai me halutaan rauhoittaa se tilanne ja totta kai me halutaan pysyä ammattilaisina, mutta ainakin mulla koulutuksessa aina silloin tällöin nousee esille myöskin sellainen asiakastyyppi, joka yksinkertaisesti ei halua rauhoittua, ei halua tulla vastaan. Ja yksi asia, jota itse muistutan koulutuksessa, on se, että vaikka sä olet loistava rauhoittelija, niin rauhoitteluun kuuluu myöskin uskallus asettaa rajat ja todeta, että nyt meidän palvelu loppuu tässä vaiheessa. Ja mä olen itse ainakin nostanut esille sen, että jos sulla on sellainen asiakas, ja nyt mä puhun aivan sieltä ääripäästä, spektrin aivan toisesta päästä, niin jos sulla on sellainen asiakas, joka vaan lyö niin kuin jatkuvasti jarruja päälle, niin se on osa ammattitaitoa, että sä pysyt siinä tilanteessa rauhallisena ja pystyt todellakin sillä tavalla sopivan empaattisesti toteamaan, että nyt tuntuu siltä, että me emme löydä tässä tilanteessa tällä hetkellä ratkaisua, että meidän täytyy varmaan sopia joku toinen päivä, joka on tämmöinen hienovarainen tapa manipuloida sitä tilannetta ja vähän niin kuin kiristää peukaloruuvia ja sanoa, että jos ei tulla yhtään vastaan, niin sitten meidän täytyy tavata 2 viikon kuluttua. Joka voi olla se, että eihän me tietenkään haluta sitä, mutta kyllä me silläkin päästään eteenpäin siinä tilanteessa. Mutta olennaista tässä pitää olla se, että se ammattilainen koko ajan pysyy siinä ammattiroolissaan. Eikä tee tai sano tätä sen takia, että muakin alkaa jurppiin nyt tämä tilanne. Se olisi niin kuin yksi. Joo, rajojen asettaminen. Joo, ehdottomasti. Ja on varmaan aikaisemmissa podcasteissakin puhuttu tästä, mutta kyllä siinä rajan asettamisessakin mä ainakin mietin sitä niin kuin 2 suunnasta, että se on aina sen asiakkaankin etu. Että riittävän aikaisessa vaiheessa vihelletään peli poikki. Jää ehkä tapahtumatta se totaalinen kasvojen menetys tai sanomatta tai tekemät ne asiat, mitä ei saa enää takaisin. Ja sitten samalla siinä tietysti suojellaan sitä omaakin hyvinvointia ja ehkä palveluprosessi pidetään käynnissä, mutta ehdottomasti. Mutta yksi semmoinen juttu, mistä me ollaan juteltu aiemminkin, ei näistä podcasteissa kyllä, mutta eli George Thompsonin Verbal Judosta, niin hän esitteli monta vuotta sitten niin tämän niin kuin vaikuttamisen nelikentän. Ja tämä on ollut yllättävän vaikea monelle ihmiselle. Mulla on itselleni semmoinen paha tapa, että mä lokeroin asioita. Joskus se auttaa ja joskus se tekee asioista paljon jäykempiä, mutta Thompson esittelee tämmöisen nelikentän, missä vaikuttaminen tehdään jonkun näistä 4 kautta. Ensimmäisenä on kohtelias pyyntö, joka tietysti kuittaa aikamotta. Voitko ystävällisesti? Saanko pyytää?
hei viittit sä kaivaa jotain henkilötodistuksia sille. Kohtelias, ja silloin se perustuu vaan siihen, että sä kohtelet toista ihmistä niin, että sä kunnioitat sitä toista ihmistä ihmisenä ihmiselle. No, jos ei se toimi, se ihminen on haluton tai jostain muusta syystä sä et päätä aloittaa tällä, niin sit on se ratkaisukeskeinen, käytännönläheinen tapahtuma, käytännönläheinen ratkaisu asiaan, mikä vaatii monta kertaa kokemusta, koska uusi työntekijä ei välttämättä pysty lonkalta heittämään näitä erilaisia ratkaisuja. Mulla ei ole sitä kokemuspohjaa. Sitten seuraavana on looginen lopputulos. Ja looginen lopputulos on monta kertaa se epämiellyttävä, koska se on aika faktapohjainen. Et me joudutaan tuomaan esille niitä asioita, mitä seurauksena voi olla. Ja sitten viimeisenä on sitten tämmöinen henkilökohtainen kunnioitukseen perustuva, mutta se liittyy niin kuin, että jos sä kunnioitat mua, että mä olen kohtelemaan sulle, niin jos sä kohtelemaan mulle. Ja mä oon käyttänyt itse semmoista perusesimerkkiä. Mä oon tehnyt tämän satoja kertoja, jolleen tuhansia kertoja. Niinkin yksinkertainen asia kuin viikonloppuiltana nuorelta urokselta henkilötodistuksen tai henkilöllisyyden varmentaminen. Ja ensimmäisenä, voitko ystävällisesti kaivaa mulle jotain pahveja esille? Et mä tiedän, että kenen kanssa mä olen tekemässä. Ei mun tarvitse sitä tehdä ja sä oot pelkkä kyttä ja ei Suomessa tarvi esittää. Niin kuin ei tarvikaan, sun täytyy vaan pätevästi kyetä osoittamaan sun henkilöllisyytesi. Esimerkiksi sosiaaliturvatunnuksen loppuosalla se onnistuu, okei. Mutta mä pyysin kohteliaasti, se ei toiminut. No sitten seuraavana mennään sinne ratkaisuun ongelmaan. Mä sanoin, että hei, nyt tuntuu siltä, että sulla on kaverit tuolla baarissa odottaa sua ja tässä on partio, joka joutuu selvittelemään tätä asiaa. Et miten olisi, jos sä haluat nopeasti päästä meistä eroon ja päästä kavereiden kanssa viettämään iltaa, niin näytät pahvit, mä tsekkaan, että sulla ei ole mitään perässä, me kiitetään, pahoitellaan tapahtunutta ja ilta jatkuu. No jos sieltä tulee edelleenkin sitä samaa asennetta, niin sitten mennään siinä loogiseen lopputulokseen. Tiedätkö, sä oot nuori uros, sulla on ilta alkamassa, nyt valitettavasti tilanne on se, että lain mukaan sulla on velvollisuus kyetä osoittamaan tämä. Ja tämä toimii oikeastaan kaikkein huonoimmin, koska tämä on se faktapohjainen. Ja jos sä et pysty osoittamaan, kertomaan meille kuka sä olet, niin meillä voi olla semmoinen vaihtoehto sitten, että me otetaan sut kiinni ja siirretään poliisilaitokselle, jossa todetaan se henkilöllisyys. Se varmuudella pilaa sun iltas. Ja se varmaan kukaan meistä ei sitä halua, että meilläkin on parempaakin tekemistä. Ja sitten viimeisenä mennään siihen, että hei, mä oon joskus ollut ihan samanlainen kolli kuin sinä, mä oon ollut samanikäinen kaveri, niin tee vanhalle läskiintyvälle ylikonstaatille pieni palvelus, että näytä ne pahvit ja ilta jatkuu. Siinä on kaikki 4 kenttää. Mutta tämä on loistavaa, eli kaikki nämä esimerkit lähtee siitä, että niin pyydetään, perustellaan, tarjotaan vaihtoehtoja ja pyritään nimenomaan sen positiivisen kautta saamaan se ratkaisu. Siellä tulee selkeästi esiin se, että siinä ei nolata toista ihmistä. Siinä on se kunnioittava, arvostava vuorovaikutus. Siinä mietitään se perääntymistä jopa siinä loogisessa lopputuloksessakin. Että siinä olisi helppo vielä sanoa, että no okei, eihän mäkään viittiin lähteä nyt sinne, että tuossa on noin pahvit. Mutta jos se tulee sillä perinteisellä käsky, uhkaus, sanktio, kiristys. Kaikki nelikentällä, niin lopputulema on toinen, että toi on tavallaan noi on tosi hyviä työkaluja. Mä itse tykkään noista ja itse olen kanssa koulutuksissa, voi sanoa jokaisessa esimerkiksi puheenjohtajakoulutuksessa käsitellyt nämä, mutta mä niinku korostan vaan sitä, että lähdetään sieltä niinku positiivisen vaikuttamisen kautta liikenteeseen ja mietitään oikeasti, että miten mä tämän asian esitän, miten mun kannattaa tässä tilanteessa toimia, että mä saan tähän niinku hoidettua ja päätettyä mun haluamalla tavalla. Mutta miksi se on niin vaikeaa? Ehkä meidän tulevassa podcastissa puhutaan siitä, että miksi se asia sitten monesti tapahtuu just päinvastoin, eikä näin. Ja musta tuossa hieno nimenomaan tuossa loogisessa vaihtoehtoisessa on se, että siitä puhutaan seuraamuksesta eikä rangaistuksesta tai uhkauksesta. Että monesti, niin kuin, että jos et sä lopeta, mä kutsun vartijan paikalle. On eri asia kuin sanoa, että hei, että meidän pitäisi saada tämä rauhallisesti, tai sitten me joudun sellaiseen tilanteeseen, että me joudun kutsumaan vartijan. Pyyntö, perustelu vai käsky, uhkaus, siitähän tuossa on kyse. Joo. Että se vaikuttaa. Mä oon käyttänyt itse siinä vielä, että mä en ainoastaan vetoa välttämättä siihen, että mua auttaisi tosi paljon, että hei se helpottaisi meitä ja tossa, että sun kaveritkin varmaan haluaisi saada sut mukaan juhlintaan. George Thompsonilla oli tämmöinen universaalit totuudet asia kanssa, että uhkaamisen sijaan pyydetään ja sanktioiden sijaan tarjotaan vaihtoehtoja ja perustellaan ja kaikki tykkää, että kohdellaan asiallisesti. Mä vaan niin kuin arjessa monta kertaa mietin sitä ja sen takia valitsin sen myös yhdeksi tulevaksi podcastin teemaksikin.
että miksei me sitten kyetä toimimaan silleen, mikä se on se juttu, mikä saa meidät tekemään tavallaan just päinvastoin. Ja tässä on hyvä sanoa pöydän ääressä, että no vitsi, että miten fiksu juttu ja noinhan se homma menee, näin se homma etenee. Mutta arjessa, kun me ollaan asiakkaana, käytetään palveluita, niin tuntuu siltä, että se ei mene niinku, mä en palaa siihen aamupalle keskusteluun, mutta tuntuu siltä, että se ei mene niinku ollenkaan. Että siellä on vaan pelkkiä ongelmia. Eikö? Ja siis mä luulen, että mä oon tässä nyt yli 30 vuotta kouluttanut näitä, niin mua alkaa niin kuin nyppiä asiakkaana joskus se, kuinka helpolla tämä ratkaista. Niin. Mutta miksi mun pitää asiakkaana aina tuoda se ratkaisu esille? Miksi se on asiakaspalvelija, joka sanoo, että loistavaa, näinhän mä teen. Kyllä. Musta mahtavinta on se, että mä huomaan, että aina kun mä käyn vetää koulutusta ja mä tuun kotiin, niin mä oon ainakin päivän vähän parempi iskä. Kun mä käyn niitä asioita läpi ja opetan niitä muille, niin jotain menee aina omaan kaaleenkin. Se on sitä vaikuttamisen psykologia. Joo, se on hauska, että meillä riittää kotona vauhtia ja hyviä tilanteita, niin siinä niin huomaa itse, että kun tuut koulutuksesta, niin sä muistat ne jutut, että niin ne ihan oikeasti onkin näin, että se ei toimi se, että sä heität faktoja ja uhkaukset toimii tosi huonosti. Mutta jos mä tuossa nyt niin kun viemättä sinulta tätä Stealing Your Thunder, mutta jos mä summaan niin kun Mikan persoonan, niin ole ihminen, jonka kanssa ei halua riidellä. Ja se ei perustu pelkoon, että mä en halua riidellä, vaan siihen, kun sä oot niin mukava tyyppi. Kyllä. Niin mukavilla ihmisillä on vähemmän konflikteja ja mukavat ihmiset saa useammin tahtonsa läpi. Joo, ja jos me käydään läpi niitä, niin aloitus esimerkiksi, että kun toinen tulee kiukkusesta, niin me ollaan puhuttu kymppisäännöstä ja hyvästä avauksesta. Vaikuttaminen alkaa jo siitä. Et ole ystävällinen, että olipa kiva, että otit puheeksi. Sitten käytetään niitä nelikenttää, validoidaan tarpeen mukaan ja niin vaikutetaan siihen toisen mielihyväkeskukseen ja niihin tarpeisiin. Ihmiset tarvii turvaa, luodaan sitä turvaa, annetaan sitä turvaa siihen, että ei meillä ole mitään hätää, kyllä me varmasti saadaan tämä selvitettyä. Ja sitten myös sitä kuulluksi tulemista ja kaikkea sitä. Onko vielä jotain sellaista vaikuttamisen psykologian menetelmää, mitä me ei oltaisi käyty läpi? Mun tuli vain yksi tarina mieleen tuosta hyvästä avauksesta, kun tutulle, siis oikeinkin tämmöiselle pitkäaikaiselle tutulle kollegalle, puhuin painavaa asiaa, mutta en tarkoittanut lainkaan häntä siinä puheenvuorossa. Ja mä sain sen oman lauseen loppumaan, niin hän katsoi mua ja kysyi, että Tero, onko sulla hiipinyt päähäsi jostain semmoinen ajatus, että susta on tullut mun esimies? Mä katsoin suu auki tätä kaveria, että ei ole hiipinyt. Ja mietin vaan siis nimenomaan näitä avauksia, että miten jollain on taito tavallaan tehdä just niin negatiivinen ja niin semmoinen provosoiva pelinavaus. En tiedä, mutta tuli vaan tuosta sun puheenvuorosta hyvin mieleen. Että on niitä mukavia tyyppejä, joiden kanssa on helppo puhua vaikeatkin asioita. Ja sitten on sellaisia tyyppejä, että joskus joutuu aika tarkkaan miettimään vaikka sitä, että miten sen asian ylipäätään esittää. Joo, okei. Mutta varmaan niin asenne ratkaisee tässäkin aika paljon. Joo, kyllä. No, mutta niin, kiitoksia kuulijoille, että taas kuuntelitte meitä. Ja niin, jos teille tulee hyviä vaikuttamisen menetelmiä, niin laittakaa meille ihmeessä linkkariin tai niin, sähköpostilla lisää tietoa. Kiitos. Me kiitetään. Kiitos. Tässäpä oli taas tämänkertainen podcastimme. Mikäli haluat lisätietoa koulutuksista ja palveluistamme, käy ihmeessä piipahtamassa kotisivuillamme mielenrauha.com tai laita meille suoraan sähköpostia info@mielenrauha.com. Kiitos ja kuulemisiin.